Käy. Oota, mietä vaan. Tää käy. Meillä on pitkällä hoppaa. Oh, sorry. Ja... Käy. Mitä me näillä tehdään? Opitaanko me? Joo, pakko on tässä. Pyriskeli taas ihan... Sori. Ei mitään. Otammako? Otetaan. 3, 2, 1 ja käy. Mie en oikeesti jaksa enää kattoo tätä sen touhua! Meillähän nyt meni tuo enää ikinä takas! Oot valmis? Joo. Tehdään tämä. Tehdään tämä yhdessä! Hei kulta, oot sä nähnyt tän? Ai! Pakko kyllä sanoa, että kurkku on hyvä kurkulle. Ihan ollut pitkästä aikaa ihan vaan kahdestaan täällä. Mitä vittua, onko sulla bisse? Hei, yks sinne tai tänne, ketä hoitaa? Niin, mutta sulla on aina toi bisse! Bisse kuuluu kesäisin mökkikin. Hei, vitus kuuluu! No lähde vittuun siis sitten. Mä niin lähenkin! Ja kä... Ja... Vittu! Käy. Ykkösloppi on kommunisoiva huono. On ollut opettajana monta vuotta. Vittu homo! Huono! Homo! Huono! Ja olkaa hyvä. No ei, Mara puhuu tuolla. Olkaa. Vittu, tuli huonosti. Oota. Vittu, ottaa vähän kauempaa. Joo. Ei. Se on niisku. Joo. Ja... Olkaa hyvä. Istukko näin sen päälle? En tiedä, me uskon kattoo. Mä otin zoomin väärään suuntaan. Vittu. Kato, eikö ihana? Mihin päin me ei katoa? Ehkä me ei katoa kuitenkin. Joo. Tähän. Joo. Eiköhän tämä ollut tässä. Lähdetään huoriin. Auto. Bussi. Vittu. Joo. Hei, onks nää verrat vaan pliisut sun mielestä? No niin, ja seuraavaksi me ollaan saavuttu tänne Elias Lönnrot Kalevala patsaalle ja sen pitemmittä puheitta, niin eiköhän lähdetä maistelemaan tätä. Mikä vittu tää on? Joku kansan patsas. Onneksi. Luojan kiitos. Onni matkassa. Lähdetäänkö mustana vai maidolla? Aina maidolla merkitykset. On päivää, käy vaan istumaan niin aloitellaan. Teillä oli tästä ja CV vittuun perusteella. Kokeile kuolla. Käy sen kamera. Joo. Siis sanonkohan me nyt Taunu vai Tapio? Me en oo ihan varma. Olikohan se Taunu? Tää juttu on kuule nyt niin, että tota... Kiitos. Ah. Kiitos. No mut hei, palataan. Moikka, yks kahvi kiitos. Mustana vai maitolla? Maitolla. Puuliviirinä mennään tänään. Sydämeltä on silti lämmin ja herkkä. Tökköä pesä seis korra, joka pelkää. Vittu pelaa. Moikka! Me voisin ottaa yhden kahvin, kiitos. Tuleeko mustella vai kahvilla? Ette, että... No, siis...
Thank you very much.